Täällä ollaan Tampere-talolla valmiina vuoden viimeiseen spiikkiin. On todella fiiliksissä. Paljon tapahtunut elämässä viime aikoina, kuten oot huomannut. Ja yritän käyttää sitä kaikkien voimavarana, että pystyy inspiroida todella tehokkaasti näitä ihmisiä. Puhutaan vähän unelmien jahtaamisesta, vastoinkäymisistä, kiitollisuudesta, kaikista näistä tärkeistä aiheista, mitkä on mullakin nyt lähellä sydäntä, niin mä uskon, että mä saan hyvän setin vedettyä tähän vuoden loppuun. Let's rock on the show! Mä oon kertonut siitä aiemminkin, että mä niinku joskus aikoinaan, eikä hirveän kauan aika sitten, niin mä en tykännyt puhua yleisölle. Jännitti ihan liikaa ja sanoi sanoja suusta, mutta mä oon pystynyt jotenkin kääntää sen jännityksen ja pelon myös hyväksi energiaksi, hyväksi flows, mikä auttaa mua entistä paremmin viemään sen sanan perille. Ja jotenkin tästä niin kuin ylipäätänsä puhumisesta on tullut tosi tärkeä. Mä otan niin innolla ensi vuotta, koska sitten tulee aika iso setti tähän liittyen. Ja nyt on vielä tunti lavalle menoa, joten tässä vaiheessa ei enää mitään hirveet preppausta, vähän rauhoitutaan ja lasi vettä ja parit hengitysharjoitukset ja puh, menoksi. Se oli tuosta vielä yksi tonne. Taisi olla. Aikalaan niin vaan näitä suuntien kanssa. Yksi juttu, mitä mä olisin sulle puhunut tässä videolla, on nimenomaan ne epäonnistumiset. Ja mä tuun niistä puhua tänään paljon. Ja jotenkin, jos me saatais ihmiset tajumaan se, että ne epäonnistumiset, niin sanotusti mokat, ne on niitä parhaita oppimiskokemuksia oikeesti. Ja ne on niitä hetkiä, mikä pakottaa meitä vaan nostamaan meidän tasoa muillakin elämäosa-alueilla kuin sillä, millä se niin sanotusti virhe tulee. Ja mä oon vaan niin jotenkin kiitollinen kaikista jutuista, että mä oon uskaltanut tehdä virheitä ja uskaltanut laittaa itteni likoa, koska ilman niitä niin mä en olisi tänään tää puhumassa enkä missään, joten sellainen pelivinkki tähän, että uskalla tehdä niitä virheitä, uskalla mennä sitten mukavuusalueelta pois päivittäin, niin se on tosi suuri voimavara. Ennen spiikkiä on hyvä käyttää yleisön puolelle ja katsoa vähän minkälainen tila ja minkälainen energia, niin saa tästä hyvä setti. Tosi fiiliksi, vuoden pikasetti ja ihan kaikki pelit. Mut tän päivän ehkä niinku se jännittävin hetki on vasta lopussa, koska mä ootan oikeesti sun settiä. Mä en nähnyt sun koskaan vetävän missään. Mä sä tullut koskaan nähnyt mun vetävän. Niin. Mulla on helvetin muista suorituspaa. Niin tämmösen eturiviä mä katon sun. Mä oon tietysti varmaan 12 ihmistä tullut sanoa, hei, vitsi mä oon tänne tää sun juttu. Mä en ikin nähnyt sun puhumaan, että joo, okei. No ihan. Mut siis se on hyvä vaan, hyvä latausta. Mutta. Sitten vaan. No meet ja do your thing. Kyllä. Mä kerron, että Tomi kysyi, että mikä on ennenkin paras tähän mennessä. Niin? Että ehkä niinku kaikista koskettavia kuitenkin se, että niinku saadaan tää urheilija. Ja se, kun sä oot ite urheilijatarina sulla taustalla, niin sä katsoit relatein, voisikohan silloin jotain tekemistä tän kanssa? Siis voi olla, mut sitten mä myöskin tykkäsin siitä, että... Tykkäsit sä siitä, kun mä unohdin sen napin? Sinne, mikä oli mun ainut työ. Mulle laitettiin kaikki ne mikit ja näin. Ja sit sanoin, että ei tarvi laittaa päälle, mutta ota tämä mukaan, millä sä vaihdat se slide. Ja sit sä unohdat sen tonne, missä sä harjoittelit. Siis se on jännä, mutta siinä tapahtui. Mä oon jättänyt 3 juomapulloa mun spiikin aikana lavalle. Ja sit mä oon lähtenyt, sit mä oon ostanut uuden pullon, kun pääsin ihan. Joo, siis siinä tapahtui kaikki ihan. No, sanotaan melko hyvin. Mä oon ollut tuossa vilskeessä koko päivän, että okay. Huomaan, että nyt alkaa vähän heikottaa, mutta sittenhän tulee spiritti päälle. Niinpä. Kohta. Niinpä. Henki laskeutuu. Niinpä. Tosi innostunut ilmapiiri ja kaikki. Niin tuntuu olevan, joo. Hyvä yleensä. Smiling faces tulee vastaan kaikkialla. Niin, no. Epätavallista suomalaisuutta. Tähän olette olleet muuttamassa suomalaista auraa. Tiedätte sen? Nyt ei puhuta suomalaisista. Kyllä. Et enää ei voi puhua tuppisuisista suomalaisista miehistä. Totta. Mutta on tässäkin niinku pitkään jo. Mähän on toiminut tosiaan 80-luvulta lähtien. Niin. Mehän ollaan vasta tällaisia ratkaisuja.
Ja saatat ehkä miettiä, että okei, mä olin Australiassa varmaan ollen parhaalla personal trainer salilla ja lähdin siitä rakentaa helposti, mutta tiedätkö mikä oli mun ensimmäinen duuni? Osaa koko arvata? Ei kaikki samaan aikaan. Se oli siinä, bataattifarmilla. Ja huom, toi kaveri, joka näkyy taustalla, se oli saanut ylennyksen, se pesi niitä pataatteja. Mä oon se kaveri, joka on siellä traktori edessä ja kerää niitä pataatteja 39 asteen lämpötilassa. Aivan mahtava keissi, mutta ilmeisesti en kerännyt tarpeeksi nopeasti, koska sain potkut. Ja sen jälkeen rahat loppu ja menin Melbourneen. Ja piti etsiä töitä. Ja miten suomalainen nuori mies etsii töitä? Menee internettikahvilaan ja rupeaa lähettelemään CV:tä. Lähetin varmaan 200 CV:tä joka ikiseen mestaan. Ja sitten ajattelin, että minkäköhän duunin niistä tuun valitsemaan. Monta vastausta tuli? Tasan nolla. Joten piti etsiä luovia ratkaisuja ja jalkaudun kirjaimellisesti kadulle. Mä printtasin 100 CV:tä ja lähdin kävelemään. Menin joka ikiseen rakennukseen, minkä mä löysin. Menin kaikkiin kahviloihin, kaikkiin ravintoloihin, kaikkiin vaateliikkeisiin ja sanoin, että nyt olisi innokas työntekijä, että otatteko töihin. Ajattelin somnistautuu esiintymisvarusteisiin, katso kaikki on kunnossa. Sepalus on kiinni. Eli kun mennyt lavalle. Kyllä se tulee sen jälkeen livestreamia 2000 ihmistä ja sitten huomaa, että hevoset karkaa, niin yritetään välttää sitä tässä vaiheessa. Ei pitäisi mitään ottaa vaan happea. Sitten mennään. Jotenkin meillä on tosi usein hirveän negatiivinen ajatus kaikista vastoinkäymisestä. Sen sijaan mä mietin aina silleen, että vastoinkäymiset on oikeasti ne paras juttu, mitä mulla on ikinä tapahtunut. Kaikki ne vastoinkäymiset, vaikka ne on kivuliaita siinä hetkessä, niin ne pakottaa sut nostaa sitä sun tasoa kaikilla elämän osa-alueilla. Me tulee vastoinkäymisiä, mikä ei mene ikinä niin kuin me suunnitellaan, varsinkin kaikki yrittäjät, jotka on täällä, niin tiedätte. Mutta jos me pystyttäisiin käyttämään niitä haasteita, voimavarana, jos me pystyttäisiin jotenkin automaattisesti jo miettimään, että aina kun tulee se haaste, niin ei jäädä siihen tuleen makamaan, vaan opetetaan se oppimiskokemuksena ja opitaan joka kerta, kun niitä haasteita tulee. Se rupeaa olemaan mahtava täysi-seminaari 2017 päiväpaketissa. Nopein meni päivä. Mitäs Johannes, minkälaisen fiiliksi? Ei mitään, ihan timanttiset fiilikset. Nopeasti menee päivä, kun on hauskaa ja hyvin itse kanssa. Niin. Miten sä tiivistäisit katsojille vielä sun top 3 vinkit tähän seminaarin teemaan liittyen? No ehkä se, mikä Suomessa toimii aina, niin on rohkea. Tee sitä mitä haluat. Jos et ole tyytyväinen tällä hetkellä, niin muuta jotakin. Päin pitää äijäkin tossa. Joo, hyvin sanottu. Samoa kompaten. Tee omaa juttua, tee täysillä kohti unelmia ja tee niitä virheitä, koska ne on ne parhaat. Hatsolo kertoo itsekin, että ei se ole sellaista kuulu ruusulla tanssimista aina se homma ollut. Että sieltä on kammettu ja nollista lähdetty ihan samalla rakentaa kuin kaikki muutkin lähtee. Että näin kuvin näin unelmia täysin kohti unelmia. Otetaan nyt hyvin ansaitut lasit viiniä. Todella. Kiitos me. Kiitos päivästä. Kiitos seurasta. Yksi siisteimpi juttu tänä vuonna oli kyllä kaikki nämä spiikit, joita mä sain pitää ympäri Suomea. Oli vaan jotenkin aivan mahtava tavata teitä kaikkia ja kaikki nämä ihmiskohtaamiset on jäänyt mun mieleen, kun mä oon päässyt kuulemaan oikeasti teidän tarinoita ja teidän haasteista ja teidän onnistumisista. On ollut kaiken kaikkiaan mahtava vuosi ja tää oli vuoden viimeinen spiikki täällä Tampereella, mutta ensi vuonna pistetään isompaa vaihdetta silmään. Mä oon saanut idean. Ja sitä lähdetään jahtamaan aika täysillä. Mä pistän
koordinaatteja mahdollisimman pian. Tässä vaiheessa isoin mahdollinen kiitos kaikista näistä kohtaamista, mitä ollaan saatu viettää vuoden aikana, ja parasta mahdollista loppuvuotta. Moi.